Siinä olisi pöydällä tuossa uusi ratio. Taikka se nyt niin uusi on. Vuolta 50 tämäkin, niin kuin putkiratiot yleensä parhaat on tuota Helkaman valmistama ratio. Tekee nykyisin kate valokupyöriä. Kokko ja näkköhän laitteella on niin paljon, että niin hyvä, että sopii pöydälle. On ihan niin kuin kaikilta osin tuota niin miehekkään kokoinen ja ihan umpipuusta tehty eikä mikään muovilaatikko. Hiukkasen siinä tietenkin tuota, niin vuosien varrella tuota käytön jälkeen näkyy, eli tuota, töhne on nupissa. Nuppiin kertynyt tuota, ja likkaa sinne tänne, mutta tuota, kylläpähän sitä 50-luvulta. Kerki jää kertymään. Muuten on kotelo on hyvä kuntona, että tuota niin lakkapinta tietenkin semmonen tyypillinen tuota lakkapinta tältä näiltä vuosilta, eli tuota tuommoista rakkerointia siinä on tuota niin ihan läppeensä. Mutta muuten ratio näyttää kyllä tuota niin oikein hyvältä. Etukangas on siisti. Tuostahan se on tietenkin nuo messinköinti tuota niin. Niin kuin se on lähes aina lähtenyt kaikista. Elikkä tuota syöpä. Ratio on muuten tuota niin siinä mielessä tuota niin keskiluokkaa parempi rakenteena, että tässä on lyhyt aaltoalue kaksiosainen. Eli viritys on paljon helpompi kuin semmosessa, missä se olisi niinku vain yhdessä osassa, kun niitä tuota, niin asemia siellä lyhyitalta puolella on melko tiheessä ihan nykyisin. Niin tuota, helpottaa sitä virittelyä sitten, kun tuota, eivät ole niin tiheessä. Ja tietenkin kaikki muut pitkät aallot ja keskiaallot sitä löytyy. Ja ulahan on tärkeä nykypäivänä. Ramofonin voipi laittaa kanssa liitteessä, jos haluaa kuunnella äänilevyjä. Tai voipan sitä vaikka tuota, niin skittastyrkkarina käyttää. Siitä virta pohjois. Äänenvoimakkuus on tuossa pikkusen on jääkistynyt nupit ja korkkeiden sieltä on tämmöisellä kytkimellä ja täällä tietenkin sitten tuota niin matalin sieltä on kanssa kytkimellä ja tuosta sitten viritellään. Pikkusen mä en ota miettua narua tuolta, että niin eiköhän ihan tuota niin kulukko siellä missä pitää vai onko siellä muuten vaan tuota niin iän tuomme tahmeutta. Katsotaanpa takaa kans sitten. Elikkä Helkama HR Forte Stereo HR 886
viskisakaari. Tiellä on kaikki liitännät, mitä pitää putkiratiossa olla. Ula-antenni ja AM-antenni ja gramofonin liitäntä. Ja tässä on myöskin magnetofonin liitäntä, jos haluaa kuunnella iäni naahalta sitä musiikkia vaikka. Ja lisää kuvaa iäni sen liitäntä. Ja molemmilla sivuilla on iäni ulostulo aukot ja tässähän pitäisi olla kaksi kaiutinta, vai onkohan kolho? Kokeillaanpa tulloko ääntä. Kuuluuko ääni? Verkkojohto näyttäisi olevan alkuperäinen. Mikä on tietenkin ihan hieno juttu kerrottu, että sitä ei ole hirveästi ei ole ehkä rassa. Laitetaanpas tuosta Ai jaha. Nyt ei kuulosta hyvälle kyllä. Ei se hirveästi virtoa ota, mutta tuommoinen hurina ei kuulu kyllä sieltä kyllä Joo. Remonttia pitää tehdä ennen kuin pääsee kuuntelemaan.